Jes, mun paketti tuli. Hei, mä käytin viikon työaikaa tänä vuonna verkko-ostoksiin ja nyt mä lähden huolehtimaan näistä tavaroista, joten moikka! Et ehkä kuulu kenenkään sanovan näin, mutta tää on se tosiasia, missä me eletään. Me käytetään usean työviikon verran aikaa jopa verkko-ostoksiin vuodessa. Mä en enää halua tehdä tätä. Mä en enää halua hukata hetkeäkään mun aikaa turhaan ostamiseen. Näitä mä en enää ostaisi vuonna 2026. Mä oon Henna, mä oon uraäiti ja ammattijärjestäjä ja mulla ei ole aikaa mihinkään ylimääräiseen, vaan mä haluan käyttää sen ajan järkevästi ja mielekkäästi. Tutkimusten mukaan vähän lähteestä riippuen, niin ihmiset viettää jopa useita tunteja päivässä ostoksilla. Ja kun tää kertautuu vuodessa, niin siitä tulee usean työviikon verran aikaa, jota me ei saada enää ikinä takaisin. Kun mä tajusin, että ostaminen vie multa energiaa, se syö mun aikaa, ja mun täytyy vielä huolehtia niistä asioista, mitä mä oon ostanut, niin mä lopetin ostamisen. Mä tajusin, että mä en halua käyttää mun kallisarvoista elämää tähän, että mä ostan vaan lisää tavaraa, mitä mä en tarvitse tänne meidän jo täyteen kotiin. Joten mä lopetin. Mä listaan nyt 6 asiaa, mitä mä en enää osta vuonna 2026. Ensimmäinen, mitä mä en enää osta, on trendituotteet. Mä en vaan pysty mitenkään perustelemaan, miksi me tarvittaisiin enää yhtään uutta trendituotetta lisää tälle maapallolle. Ja miten se meidän elämänlaatua tai parantaisi tai arvoa loisi lisää. Ei enää trendituotteita, kiitos mulle. Mä en hyväksy myöskään niitä markkinointikikkoja, mitä niissä käytetään. Niissä käytetään semmoista kiireen tuntua monesti, että näitä on rajattu määrä, ostan nyt heti. Sitten niissä käytetään semmoista niin kuin valheellista arvonluontia, että tää on näin arvokas, osta se, niin sinäkin olet arvokas ja osa meitä. Sitten siellä on myös julkkiksia ja tämmöisiä niin kuin staroja suosittelemassa niitä, mikä luo meille semmoisen tarpeen kuulua mukaan ja yhteisöön, ja sitten sitä kautta meitä huijataan ostamaan täysin turhaa, tarpeetonta tavaraa. En halua enää yhtään trendituotetta, kiitos. Mulla on jo kaikki tavara maailmassa, mitä mä voin mun elinaikana tarvita. Toki jos jotain hajoaa, niin asia erikseen, mutta tarviiko se siltikään olla se trendituote, millä mä sitten korvaan sen hajonneen? Ei tarvi. Jos joku asia ei ole ollut kuukauteen mun ostoslistalla, niin mä en aio ostaa sitä. Usein näissä trendituotteissa aika syö sen hypen, eli jos jäät hetkeksi odottamaan ja katselemaan mitä tapahtuu, niin hetken päästä se tuote ei tunnukaan enää yhtään houkuttelevalta. Siitä sä oikeastaan tiedät, että kyse on enemmänkin halusta kuin tarpeesta ja pystyt toimimaan sitten sen mukaisesti. Toinen asia, mitä mä en enää osta, on uudet vaatteet, varsinkaan silloin, kun se tarve nousee stressistä tai semmoista vaihtelun halusta. Mä huomasin nimittäin itsestäni, että aina kun mulla oli vähän vaikeat fiiliksiä, niin sit mä helposti lohduttauduin semmoisella shoppailuterapialla. Ostostelu tuottaa meille dopamiinia ja se on semmoinen helppo tie hyvään olon hetkeksi. Ja tässä on nyt se avainjuttu, eli jos sä menet siihen lankaan, että sä lähdet metsästämään tätä dopamiinia sieltä ostelemalla, niin se dopamiiniryöppy itse asiassa tulee jo ennen sitä varsinaista ostosta, se tulee siitä odotuksesta ja siitä jännityksestä, että sä saat jotain uutta. Jos sä pystyt siinä kohtaa vielä pysäyttämään itsesi ennen kuin maksat sitä tuotetta, niin sä oot tavallaan saanut sen dopamiinin ja sit sä et kuitenkaan saa sitä tavaraa riesoiksesi. Niin koeta edes pysäyttää itsesi siinä kohtaa ja ehkä olisi parempi keksiä jotain muita tapoja saada se hyvä fiilis. Mutta mä huomasin itsestäni, että mulla tuli tää. Se oli tosiaan mukavaa semmoista shoppailuterapia, kunnes se ei enää ollutkaan mukavaa. Ja se ei ole enää mukavaa siinä kohtaa, kun sä tuot nämä tavarat sun kotiin ja sun täytyy oikeasti pitää niistä huolta. Ne on sun vastuulla sen jälkeen. Niin tää ei enää sit ollutkaan kivaa, kun tavaraa oli liikaa ja sit sitä piti pitää huolta. Se vei mun ajan ja energiaa ja mä en enää osta sen takia uusia vaatteita. Jos mä jotain tarvin, niin mä laitan tosiaan sen mun ostoslistalle ja sit mä pikkasen aikaa fiilistelen sitä, että mahtaako tässä olla Mahtaako olla kyseessä oikea tarve vai onko nyt vaan kyse jostain halusta? Ja jos mä jotain ostankin, niin se on sitten kierrätysvaate mieluummin. Jos ei löydy kierrätettynä, niin sitten mä mietin vielä 2 kertaa, että tarviks mä oikeasti jotain. Mä menen mieluummin lenkille tai salille säätää mun hormoneja nykyään, kun turvaudun tähän ostosterapiaan. Mutta tämmöisen mä itsestäni löysin ja nyt on sitten sitä asiaa työstänyt tässä useamman vuoden. 3. asia, mitä mä en osta, on uudet puhelimet. Mä en ihan tosi tarvi mitään uusinta mallia yhtään mihinkään. Mulla on tää toimiva puhelin ja se riittää mulle. Mä en oo pitkään aikaan ymmärtänyt tätä, minkä takia puhelin pitäisi päivittää uusimpaan malliin, jos sulla on toimiva puhelin. Joten ei kiitos, mä sanon kaikelle uudelle elektroniikalle. En tarvi, jos mun edelliset laitteet vielä toimii. Tää säästää luonnonvaroja, säästää mun rahoja, säästää mun aikaa ja energiaa. Ei ole mitään tarvetta upgradeata. Mä oon ihan hyvä tällaisena mun vanhan puhelimen kanssa. En mä tarvi sitä uutta.
No, sitten 4. kohta, mitä mä en osta, ja tää on nyt itse asiassa vähän haastava, samoin kuin noin 2 viimeistä. Elikkä mä en osta enää tavaralahjoja. Tää johtuu siitä, että mä en halua antaa kenellekään tavaraa, koska mä tiedän, että tavara saattaa olla ennemmin riesa kuin ihana asia. Jos mä ostasinkin tavaraa lahjaksi, niin mä varmistaisin etukäteen, että onko tämä tavara tarpeen tälle saajalle. Ja just semmonen, mitä hän toivoo. Mä ostan mieluummin lahjakortteja, elämyksiä, annan aikaa tai yhdessäoloa. Mun mielestä se on parempi lahja. Meidän pitäisi mun mielestä muutenkin enemmän keskittyä semmoiseen niin kuin yhdessäolon kulttuuriin kuin siihen, että mitä me annetaan. Tää on aika mennyttä maailmaa. Nykyään on niin paljon tavaraa kaikkien kodeissa, että me ei tarvita enää yhtään mitään lisää. Sitten tulee helposti riasa ja helposti semmoinen ankea asia. Yli puolet tavaroista, jotka annetaan lahjaksi, niin on tarpeettomia ja lentää suoraan eteenpäin jonnekin muualle kuin sinne, minne ne oli tarkoitettu. Jos tästä videosta on sulle iloa, niin paina tykkää ja ota kanava seurantaan. Jaa tää vielä kaverille, jos tuntuu, että hän voisi hyötyä näistä ajatuksista. 5. asia, mitä mä en enää osta, on koruja tai laukkuja. Tää on mulle tosi vaikea paikka, koska mä oikeasti tykkään koruista ja laukuista. Ja itse asiassa kauniista vaatteistakin myös. Mutta se mun tarve saada sitä aikaa mulle tärkeisiin asioihin ja käyttöön ja semmoista vapaata oleskeluaikaa on isompi kuin se mun tarve saada näitä kauniita esineitä. Joten mä oon karsinut mun korut ja laukut ja vaatteet ja mä tuun toimeen oikein hyvin näillä nykyisillä. Jos mä jotain haluaisinkin, niin mä ostasin sen sitten käytettynä. Mulle riittää mun 1 arvolaukku, mä en kaipaa nyt yhtään enempää tonne hyllyyn pölyntymään varsinkaan, kun ei mun arki muuten sitä tue semmoista elämäntapaa. Ja sitten taas koruista mä huomasin, että se, että mulla oli paljon koruja, niin mä en ehtinyt kuitenkaan niitä käyttää, joten ne vaan makas tuolla ja kuormitti mua, huuteli vähän sieltä, että miksi et sä käytä meitä. Joten se ei lisännyt mitään mukavaa mun päivään. Niin mä päätin, että mä en enää osta enempää koruja tai laukkuja tai tämmösiä asusteita itselleni. 6. asia, mitä mä en enää osta, ja nyt tää on tosi vaikea jotenkin ajatuksen tasolla, koska se on niin syvällä meissä, että näitä pitäisi ostaa. Mutta mä en enää osta kauneustuotteita. Mulla on muutama rasva, muutama tämmönen öljy, mitä mä käytän ja se on siinä. Mä en halua enempää niitä. Mä en halua käyttää mun aikaa enkä rahaa enkä vaivaa niihin, vaan mä uskon, että liikunta ja hyvä ruoka ja tämmönen niin kuin muuten mielekäs elämä kyllä riittää näiden perusrasvojen kanssa. Eli mä en metsästä nyt enää mitään kauneustuotteita enkä aio juosta niiden perässä. No, tää on oikeasti vähän vaikea ajatus, koska sitten taas samaan aikaan me eletään semmoisessa maailmassa, mikä tuppaa meille koko ajan näitä ihannekuvia kaikesta ja antaa semmoisen ajatuksen, että me tarvittaisiin erilaisia rasvoja ja varsinkin tietyssä iässä pitäisi alkaa kiinnittää huomiota tiettyihin juttuihin, mutta tässä kohtaa mä aion mennä näin, että mä en aio panna niihin enempää aikaa enkä vaivaa, enkä keskittyä niihin, mutta mitä mieltä sä oot tästä ajatuksesta? Olisi hauska kuulla kommentit siitä, että ootko itse törmännyt tällaisiin, että sulla on joku ajatus siitä, miten asiat on, mutta sä silti haluaisit toimia eri lailla ja sitä vasten ja säästää omaa aikaa ja mielen rauhaa. Yhdessä tutkimuksessa selvitettiin, paljonko ihmiset käyttää aikaa, kun ne on ostoksilla netissä ja yrittää selvittää, että mitä ne ostais. Ja siinä kävi ilmi, että 6-11% käyttää vähemmän kuin 10 minuuttia aikaa tähän selvitystyöhön. Mutta 30-40% käytti 10-30 minuuttia. Nyt aletaan puhua jo aika merkittävästä ajasta, minun mielestäni, ruuhkavuosia elävän ihmisen arjessa. 25-31% käytti 30-60 minuuttia. Tämä alkaa olemaan mun mielestä aika paljon, eli 1/3 käytti jopa 60 minuuttia sen asian selvittämiseen, kun he oli ostamassa jotakin. No sitten 1/3, 1/4, miten toi lasketaan, 20-32%, niin käytti useita tuntia, jopa päiviä sen selvittämiseen, mitä hän on ostamassa. No mehän ei nyt voida tietää, että onko nämä itse asiassa niitä, jotka on tosi harkitsevaisia kuluttajia ja sen takia perehtyy ja ostaa vaikka vaan tämän kerran, ja sitten no, jotka ostaa vaikka 10 minuutissa, onko he semmoisia, että he ostaa sitten useamman kerran päivässä tai useamman kerran viikossa. Tämä tutkimus ei kerro sitä, mutta tämä kertoo siitä, että me todella käytetään tosi paljon aikaa siihen, että me ostetaan asioita, tarkastellaan niitä. Eli tämä on ihan merkittävä osa meidän jokapäiväistä arkea, kun me käytetään näihin ostoksiin. Joten tällä on suuri väli, miten me käytetään, mitä me ostetaan ja ostetaanko me kuinka usein. Tykkää, jos tämä oli sulle mielenkiintoinen uusi ajatus, niin sitten mä osaan tehdä tämmöistä sisältöä lisää teille.